jos me tällä kertaa koitetaan, tänne me kuvataan. Ja toista kertaa kun mä hyppään tuosta. Niin no, mä hyppään tosta nyt. On joo. Nyt lähes hyvin. Tuo mun kuvaus. Apulainen tahtoo hyppää pari kertaa, niin on tuolla noin. Ei ihan mennyt kunnolla. Joo. Eiköhän tää ollut tässä, kun toi mun kuvausapulainen, niin se unohti sen lasi edellisen videon paikalle. Niin eiköhän tää nyt ollut tässä. Lopetetaan tää tähän ja joo, se on moikka. Nähdään ensi videon parissa. Se on moro!